Eli aloitetaan. Toimintakyky muodostuu kaikesta, mitä täällä puuhataan, ja se, että katsotaan, onko se järkevää ja tarkoituksenmukaista, niin sillä nyt on +1 kohtuullinen se. Et siitä huolimatta, vaikka sitä alkoi toi kelkka huimata aika pahasti, niin, se uskalsi sitten aika vähäsi avuin. Et se vaan, että sä kääntyisit ja pistit vaan kiinni siihen kelkkaan, ja se pikkuhiljaa sieltä sitten tuli niinku siihen. Ja pimeässähän se ei tarvinnut sun apua, se seikkaili siellä, mutta kun sä et oikeesti ole sillä niinku kauheen tärkeä. Näkyy niinku joka paikassa, että sä oot niinku, kunhan nyt kuljetat kivoihin paikkoihin tai mihin kuljetatkin. Auton kuljettaja vähän. Niin, vähän niin kuin Kari. Joo. Mut kuitenkin niin se siellä se kaarasi ihan itseksi, ei sitä tarvinnut valon kanssa ohjata, eikä sitä tarvinnut kutsua, eikä mitään, hän puuhaili mitä puuhaili. Ja lopulta löysi. Joo, ja lopulta löysikin joo. Sitten kun hän katsoi, että no Kaima toikin nyt täytyy, että mä nyt seison täällä ja katsoin, että mitä toikin äijä tuossa istuu. Ja terävyys. Kyllähän sillä sitä terävyyttä on, mutta se, että kun mitä se tässä tapahtuu, niin se on +1 pieni. Hän ilmoitti lähes välittömästi, kun mä tulin esiin, että täydet taakse ja apua. Niinko? Hän esittää vähän isompaa, mitä hän loppupeleissä onkaan. Joo, ei niin arveli. Niin se loppuu silloin siihen, että ei sitä ole tarkoitus sinne seinään lytistää. Et heti kun koira ilmoittaa selkeästi, niin tiedäkseni, että se on siinä, niin se on siinä. Puolustushalu, se oli nimenomaan puhdasta, rehellistä halua. Et se on +3 kohtuullinen hinnoittu ja siinä ei ole mitään, se palaa niin kuin välittömästi siitä hommasta. Taisteluhalu, no joo. Eipä se siinä leikis, mutta kun sitäkin katsotaan kaikkialla, niin on siis sitä -1 pienen verran. Et se sentään vähän meitä vastaan taisteli ja sit kelkkaakin vastaan se yritti sieltä selän takaa sit loppupeleissä, jotta vähän huudella vaikka yrittikin. Sitten on hermot. Ja Freddo on siellä. Eli hieman rauhaton, ei sitä voi niinku rauhattomaksi sanoa, mutta niin kyllä se painet kerran se näki siitä, että sit kun se menee kusemaan, niin se huimaa yhtään. Sama kuin sitä pelotti oikeesti sit toi tynnyri. Mä ei ne varmaan huomaa, että pelottaa. Mä haistelen tuota tuohon ja kusee siihen. Ei taaskaan kuka huomannut, että mua pelotti. Okei. Sitten sen temperamentti. Eli se huomiokyky on kyllä ok. Keskittymiskyky sitten taas ei. Hänellä on niinku puutteja, että se on +1, se on oikeasti erittäin vilkas. Eli niin kuin nyt teki, niin se näkee, kuulee ja sohlaa ja sählää suuntaan ja toiseen. Ja taas toisaalta niin se on hieman välinpitämätönkin. Et se on välillä sitä, että huihaa ja hän joku asia kiinnostaa, niin vaikka mitä tapahtuisi, niin ei hän sit siihen. Mutta kyllä se sitten kun ruvetaan oikeasti, niin varsinkin ihmisten kanssa puhumaan, niin kyllähän sitten auttaa keskittyä. Mutta niin kuin se on vilkas mielenkiintoista, että toikin on hengenvaarallinen vihollinen, joka tulee sitä pitää haukkaa. Sitten kokemus, miten se muistaa nämä miellyttävät asiat. Kyllähän se ne muistaa, mutta ei se niistä sen suuremmin järkyty. Eli se on +1 hieman pehmeä. Se yrittää pirusti huijata, että hän olisi paljon kovempi mitä hän onkaan. Et siinäkin kun se meni siihen haalarilta, niin se sille, ai niin se on tosi. Mä menen tosta noin tuolla liikkeellä, ei hyvä. Ja kelkalla ja noin tynnyriä ja sitä ruohoa ja muuta kyttää. Et se on just semmoista, ne on niitä pieniä asioita, mistä se näkee, mitä se puuhaa. Ja siinä näkyisi hyvin sit se hieman pehmeys, kun hän otti sen surffilaudan käyttöön tuolla sisällä. Niin eihän sitten enää tullutkaan sitä kautta. Niin, siinä olikin tommonen, siitä voi lähteä jalat alta. Sitten hän etsi vaihtoehtoisen reitin. Mutta sitä kautta hän ei sitten enää lähtenyt tulemaan. Siinä näkyisi se pehmeys, että se oli hämmästyttävä. Luokse päästävyys kunnossa, hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin. Sitten se on laukauskokematon. Joo, niin varmasti. Et siitä tuli vähän semmoista. Toki siellä oli häiriötekijöitä myös, mutta kyllä se joka laukaukseen niinku kiukaa. Et se ammutti sen kolmas, kun se alkoi rähisemään. Niin. Et katsotaan, että ottiko se sen siitä paukusta vai ottiko sitä päähän joku tyyppi tuolta, niin. Ettei hän päässyt siihen.
Okei, pluspiste 122 ja sitten kun me oltiin ikäviä ihan kokonaiset 10 miinustettiin tuosta taisteluhalusta, niin loppupisteet 112. Se on ihan. No se on ihan ok, ei siinä ole mitään. Ja se, että no, niin jos toi olisi niin viisenin kokoinen, niin se ehkä käyttäytyisi vähän eri lailla. Niin Te joo. olisitte ottanut sen ehkä vähän niin kuin, Ehkä vähän niinku ravisteltava ennen käyttöä. mä en ole ottanut mitään kahta. Kun hänellä on ihan oikeesti silleen niinku. Se on vähän niin kuin riton, sanottaisiko näin. Et toikin on varmasti, jos olisi joskus kerrottu, että noin ei rähjää, niin se ei rähjäisi. Riisoni käyttäytyy sievemmin. Sille on kerta.